Arvonta. Jees. Arvonnassa tänään somekissan paljas tissikuva. Löytyy. Jees. No, siis... Kerrotaanko tässä livessä nyt? Ei kerrota kansaa. Jes, no nyt kun sä aloitit ja avasit tän purkin, niin voidaan keskustella Valtteri sunkin menneisyydestä. Ei, mutta on nykyhetki! No, kerrotaan nykyhetki. Kerro sun nykyinen kansa. Eikö se on menneisyyttä? Miten tää keskustelu on yhtäkkiä loppu ihan... Joo, mä klaidaan vähän täällä perässä. Siis ollaanko minä ja Jere ainoita kunnon kansalaisia täällä? Vittu, te oot nähnyt yhtään kunnon kansalaista. No en niinku teidän kanssa viettänyt. Edelläkin joka saatana viikonloppu oli kielikurkussa, kun täällä käytiin yössä. Ei. Ja